elämä on mulle semmoista, että mä oon näitten seurannut, päässyt seuraamaan näitten omien lastenlasteni elämää. Ja niitä on, kun mulla on 10 vanha tytön tyttö, joka nyt on varhais, mitenkään mä nyt selittäisin, että hän kiva katsella sitä vaan, kun se opiskelee koulussa ja menestyy. Ja sitten 6-vuotias poika, joka pelaa jääkiekkoa. Ja aina kun tekee maalin, se tulee sitten reeneistä mulle ja kysyy, että pappa näikkä, vaan teki ylävummoa. Ja sitten kaikissa sitten semmoinen tärkeimpiä asioita on sitten siinä mun elämässäni on se, että kun takaisin yksi niistä on pojan syntymä, kun hän syntyy vajaa kilosen painosena, ja eli keskoskaapissa, ja sain seurata sitä, ja nyt hän on 2,5-vuotias poika, vilkas. Ja kun se tulee meille, soittaa ovikelloa, ja ensimmäisessä kun ovi avataan, niin se sanoo, että pappa. Sitten jos mummo avasi, niin mummu. Että se on niin kuin, nämä kaikki on sitä mun elämää tällä hetkellä. Ja sen takia mä koen, että se on mulla lahja, että mä saan olla niiden kanssa mukana.